Hei hei, hyvää 21. päivää joulukuuta ja tervetuloa Saunissakin joulukalenterin pariin. Tänään nimipäivänä viettää Tuomas, Tomi, Tommi ja Tuomo. Onnea teille kaikille. Täällähän jopa joulukalenterissakin katsottiin Tuomaksen peli. Elikkä täältä löytyy kyllä pelaajia Suomestakin Tuomas-nimisiä. Ja näin. Tänään me katsotaan tämmönen lyhyt peli. Vuodelta 94. Mennään Lahden sakkikerroturnaukseen. Ja tää oli tuolla lokakuussa. Ja olin mä kävin itse asiassa asuin siellä Lahdessa yhden kesän. Olin siellä varjotehtaassa töissä. Ja sitten mä tulin sitten sinne viikonlopputurnaukseen käsittääkseni. Ja tää on ensimmäinen kierroksen peli. Ja tässä vaan mustilla. Ja lähti täältä Karokannilla liikkeelle. Käyn tätä peliä nopeasti. Tää Rats of Kuus ei ole mikään ehkä paras todellakaan, ja yleensä kannattaa syödä pois. Pitäkää mielessä, syökää se vaan pois. Tässä ei valkoinen halua sitä lyödä, ja nyt tässä saa aika kivan helpon pelin musta. Ja tuo lähetti G4 ehkä ihan paras on, mutta kyllä se ihan kiva on. Lähetti E2, E6, lähetti G5, tulee vähän niin kuin kiinnittää, mutta itse asiassa se kiinnitys menee vähän, se voima lähtee pois. Ja nyt olisi äsken itse asiassa kannattu varmaan palata lähti D6 sillä idealla, että voidaan jossain muun mielessä lyödä tänne tai tulla uhkaamaan tätä diagonaalia paremmin. Palasin Dame C7. No niin, nyt yleinen perusperiaate avauksessa on, että kannattaa niin kuin pelata nappulat peliin ja sillä lailla ei siirtää samaa nappulaa montaa kertaa. Mutta tässä on nyt pieni ongelma. Ongelma on siinä, että jos tulee se tornitus, niin sitten voi tulla lähti D6 ja mitä valkea tekee tässä? Hyvä kysymys. Jos valkea sitä ratsuu tonne, niin sit oho, täältä tuleekin Matti, upsista keikkaa. No en ole vissiin lähetin Matti, ei oikeastaan koskaan tehnytkään. Niin tässä on nyt vähän vaikea, miten tämä koordinaatio tehdään. Pitäisi ehkä tulla ratsu D2 tai jotain. Mutta valkea ajattelee, että pelataan ratsu tuohon E5 ja samalla paljastetaan vähän niin kuin tänne näin. Mutta sen mä pystyn lyömään. Se suojaa samalla tuon lähetin. Eli jos valkea luulee lyömänsä välissä, niin mä lyön sinne takaisin. Tämä ei vaan nyt toimi. Ja itse asiassa tämä ratsu E5 oli se iso blunderi, mutta se oikeastaan se tuntuu, että se vielä isompi blunderi tulee vasta kohta. Niin mä voin jo laskea sille, että tämä oli aika heikko. Löi takas, mä löin daamilla. No nyt sitten. Tässä on vaan se ongelma, että valkeilla on tosi surkeasti nämä nappulat. Ei voi koskaan pelata mitään F3, kun täältä tippuu ratsu shakilla. Ja meitä se on mitään. Ja jos tulee tornitus, niin sitten voidaan lyödä tonne, plop. Jos se lyö daamilla, niin voidaan vaan vaihtaa. Ja nyt tässä se, että vaikka tässä on vain yksi sotilas vähemmän, niin kone sanoo, että tässä on jopa yli kahden sotilaan etu johtuen siitä, että tämä on niin loistava tämä ylimääräinen sotilas on tuo keskellä lautaa. Ja sitten tässä oikeastaan riittää vaan vaihdella nappulat ja sitten voittaa peli. Tässä on niin hyvä asema. Niin tuli tämmöinen C3. Ja nyt tuli lähetti C5. Ja nyt ei oikeastaan valkea voi tehdä paljon mitään. Mutta valkea yritti pelata tuon tornituksen. Mutta se ei nyt vaan oikein toimi. Ja mä luulin, että tässä tuli vasta oikeastaan se oikea virhe nyt tässä kohtaa. Mutta itse asiassa virhe tuli jo tuossa ratsu E5. Mutta millä siirrolla mä tässä onnistuin nyt sitten voittaa peli. Ja sehän oli. Daami lyö G3 ja nyt valkoinen kyllästyi pelaamiseen ja luovutti. Tässä ei ole niin kuin mitään. Tämä on 8 sotilaan etu. Tämä on niin kuin ihan selvä. Ja oikeuksessa nyt muista ehkä lyödä ja pelata ratsu G4. Se on niin kuin se uhkaus. Ja valkoinen oikeastaan mitään tapaa estää sitä. Täällä on tämmöinen daami D3. Sitten se lyödään. Ja sen jälkeen niin voidaan tehdä aika pitkä tornitus. Sitä on niin huono asema, että koneessa on 8 sotilaan etu. Ja kuitenkin vaan upseeri ja sotilas vähemmän. Periaatteessa 4 sotilaa, mutta asema on ihan kamala. Tämä voittaa helposti mustalla. Näin. Eli daami lyö G3 jälkeen. Valkoinen luovutti, koska menetti ilmaisen ratsun. Koska tuota ei saa lyödä, koska täällä on kiinnitys. Eli tuo sotilas on kiinnitetty. Te ette voi tehdä, eikä minäkään voi tehdä sellaista tiitoa shakissa, jonka jälkeen kuningas syötäisi. Se on kielletty. Näin. Kiva, kun olet siellä. Ja nyt voi sitten näyttää laittaa peukku videolle, jos haluatte. Ja nyt on enää 3 luukkua jäljellä ennen joulua.
Katsotaan, mitä jännää sieltä löytyy. Hyvää joulun aikaa kaikille ja muistakaa varustautua jouluun niin, ettei ruoka lopu kesken. Siis oikeastaan koskaan varmaan keneltäkään on loppunut jouluna ruoka kesken. No niin, eli jälkää sitä liikaa murehtikaa. Hei hei!